Voima loppu. Voima ei oo tällä hetkellä. Tällä hetkellä nautimassa omasta elämästä. Kattakaa ympärille, miten hyvä sää. On Tivolia, on uimaranta ja on taas jälleen kerran kumipuku päällä. Voi vittu. Enää vikapuristus. Vikapuristus tällaista epämukavaa touhua ja sitten ei ole kuin matsin jäljellä. Matsihan on yleensä ihan hauska. Se menee vaan tälle ohi. Pom. Oli hauska. Oli showtime. Oli kameroita. Oli naisia, faneja. Mutta tää vielä pitää puristaa loppuun asti ja me puristettu. Ensimmäinen veto takana ja ei oikeastaan vielä tunnu mitenkään pahalta. Tää on aika helppo homma. Mikä fiilis? No ihan hyvä. Lauantaina on eikä lyö äijä suuhun ihan saleetti. Se on niin varma. Mä osun siihen. Mun takakädessä. Sitten mä mietin näitä valintoja. Kello on mestari itse. Painoteet, mitä tuntuu? Tosi hyvältä. 70,8 ja eilen oli 75,8. 70,8. Okei, se on matsipäivä. Lauantai 13. kesäkuuta. Jabi 99 tekee ammattilaisdebyytin PKS-areenalla. Nyt mä menen teipaan mun kädet. Sen jälkeen mä menen chillaan vähäksi aikaa. Mä vähän lämmittelen, vähän fiilistelen. Ja hoidan tää matsi pois alta niinku muut matsit, ei se ole se kummempi. Vähän saattaa olla enemmän jengi kahtomassa, vähän erilainen ympäristö, mutta tehtävä on sama. Matsit on hyvä matsi. Ja sit matsin jälkeen... Viepäät sitten tompittaa mennä jo siihen käsiin sinne. I live in Lappeenranta. Still hot in Australia or... First time? Yeah. I do my professional debut today. Oh, very good. Jännitys se vaan tiivistä. Kaikista asioista mä oon unelmoinut pari vuotta sitten. Mä en ois niinku ikinä uskonut, että tää tapahtuu, niin mä eikin kädet vaan teipata tästä sairasta. Tästä tulee hyvä. Se riippuu myöskin sitten taloudellisesta tuloksesta. Mutta on me kierrellyt vähän pitkin Suomea ja käynyt voimaa. Vähän jännittää, mutta sille niinku mun mielestä fiilis nousi nyt vähän enemmän. Kotona oltiin ihan, et ei vittu. Nyt kun tällä koko ajan lähestyssuoritus, niin jotenkin pomppa koko ajan enemmän. Ei tunnelmat. Ei tuu tosta YouTubesta mitään. Mä välillä mietin näitä valintoja. Miten hyviä ammattivalintoja? Mä en pelkkää ketään. Aina ketään mä pelkään mun peilit tuolla. Ja mikä hyvä koulu on. 4 minuuttia. Asia saletti kun Moskovan koleja saa kiusata. Älä joku monsteri.
Takajalan kiertokokku keskivartaloon perään. Sieltä tulee hyvä polvi. Andreevi. Potku vielä! Ja potku! Jalat! Pysy rentona! Rentona! Hyvä asema! Keskelle! Japi! Hei, kiitos kaikille, ketkä kannustaa mua. Kiitos kaikille joensulaisille. Seuraavaksi hankistetaan kehästä. Mä olisin tosi kiinnostunut. Pitää pikku kesätauko, mä tässä fiksureita. Otetaan meistä kuvaa. Upea ottelu teknisellä tyrmäyksellä. Vittu muka kävi. Äijät häviti mun slabärit. Mun slabärit on jäänyt nyt tuohon, siellä on matsi menossa. Slabärit on pakko saada. Tän jälkeen mennään medical check ja katsoo, että tuliko brain damage. Mulla on takajalka oli injury jo vittu varmaan 2 kuukautta. Ennen SM ja vähän meni, se on tuli hiusmurta. Eli mäkin olisin voinut olla tässä. Mua ärsytti oteleista vasta, kun mä sain tietoista matchaamista, kun se tuli Suomeen, niin mä haluaisin tutustua siihen, että me oltais treenailla. Ei, se on oikeesti hyvä. Se on hyvä äijä, se on hyvä.